jännää ihan loppuun saakka. Hyvä elämä. Happy Power on seuraava traktori, joka tulee sinne Albert Olmen Hollannista. Happy Power, Albert Olmen. Ja vielä 5 minuuttia aikaa ostaa arpea, siis vielä 5 minuuttia aikaa ostaa arpea. Se oli traktori muuten, iso sellainen kunnon uusi valmetti. Ja 10 sai sen traktorin. Maatilkkaa siihen hintaan saa mukaan, mutta sitä tuskin tarvitseekaan. Eli 5 minuuttia vielä aikaa ostaa sitä arpaa. Ja sen jälkeen arvonta suoritetaan ja sitten katsotaan kuka on sen onnellinen. Ja näin vihreä lippu Happy Power, Albert Olmen. Happy Power, Albert Olmen, full pull. Vähän oli levoton tuo lähtö, siinä haettiin pikkusen tuota oikeaa ajolinjaa, mutta hienosti se sieltä löytyy. Happy Power, Albert Olmen, full pull. Joo, tää nyt on ehkä full pullin päivää tällä hetkellä, mutta kyllähän se siitä sitten muuttuu, kun päihdetään tuohon toiseen, niin kovaa tulee olemaan, ihan varmasti. Eli tää on nyt sitten 6. full pull peräkkäinen sellainen. Eli Albert Olmen. Ja Happy Power, ei ollut Happy vaan Happy Power, en tiedä mikä tämä Happy Power on, mutta tässä on jotain tekniikkaan liittyvää viittaavaa hommaa, eli Albert Olmen, Netherlands ja full pull. Eli mies varmasti tyytyväinen, otetaan nyt miehen sieltä pois ja otetaan